Bossi. Pian kyndyri. Vähän timmimpi versio sitä ekasta bossi. Aha! Ai jo. Mikäpä jo. Se sen kolmonenkin liikkee siihen. Joo, on penkäs. Mä annan mennä enemmän bossia lämpänyt kuin bossukselta. Minä olen tappanut 8, se on tappanut vain 5. Ja ei tule varmasti lisää siihen lukkuun tänä päivänä! Fuck me in the ass! Tekee kuva samaan liikkeen, mä otan ansi itseensä. Älä nyt vittu tuommosia tehdä! Jaa, tää sali on nyt damaki. Jorka atkos vaihtolle. Se on jo. Ja on. Ne punaiset silin. Atlitsia tulee samanlainen kuin se kapus. Vittu tuo ihan vittu äkäinen. Aja. Mä heilaan ihan pitun väärin paikkoihin. Aja. Ei jääny milliä hopeta. Tuolla vaan mulle. Sulle. Aa. Kato, mutta mä haluan, että pitää käydä koko peliin uudelleen läpi. Tiu. Mä oon varma. Ai, peli siinä vain 100 pistettä. Heittikö se vittu headshotin sinun? Tätä. Not even bad. Not even good. Kato, mutta mä haluan, että pitää käydä koko peli uudelleen läpi. Tiu, mä oon varma. Ai, peli siinä vain 100 pistettä. Heittikö se vittu headshotin sinun? Tätä. Not even bad. Not even close. What the fuck? No mikä toinen potko oli vittu? Oli vähän semmonen, että I know can poop it! Vittu kun tuo hidastuu liike. Ha! Jep. Ah, niin se. What the fuck? Se olisi tämmönen äsken backstabbi. Niin miksi ei mulla tehnyt noin missä olisi? Vaikka mä tapasin pitämäkseni. En tiedä. Et löynyt tarpeeksi samaan kohtaan. Mitä vittua? Se oli supernopea rolli heti toi pyyn jälkeen. Voipi olla ehkä... Tää on hyvä aika... Tää ruveta hiilaamaan.
Minä ehkä vahingossa painoin vähän väärää nappia. Hei, moi. No. Jaa. Kuolin. Kun sä lähdet pituu hittää se mulukku. Ai, pitu kulfuu mulukku. Ja uudelleen vittu. Sä menet sinne selkään, kun sä tekee tuon koko ajan sinne. Mä tykkään sen selässä. Vittu stamina oli lopussa! Uusin sulle, että stamina saatana. Mä kuulin vaan, että valmiina. Oli sillä, joo! I'm ready! Tätä ollut silti. No, stamina ei ollut valmis, minä olin. Voittaa tämän. Nää. Kerrassa kahteen tuntia, kahteen ja puolen tuntia käydä tämän pliin läpi. Ehkä tämä ei ole nyt mikään pakollinen boss. Ei vai. Ne on pitänyt kuitenkin mennä sinne, missä oli nuo ohikärme. Voipi olla. Niin, kun sehän aina puhuu siitä pojaasta, että se pitää hakkea. Että se pitää tehdä se joku Cinderlord tai tämmöinen. Sanoa, että se vitun prinssi Lothric pitää tappaa. Se on viimeinen Cinderlordi. Meillä on 4 niitä, joissa yksi on oleva. Aijaa. Stamina! Aijaa. Tuo ei ole ihan mikään pitsulampi enää. Juu! Et vittu hiilaa silloin! Ihana bossi. Aika vitun näyttelikö toi. Mikä näkee se, että hiilaa, mä sitten potkaisen vaan perseeseen. Ei oo. Vitu vien. Ja varsinkin kun sulla tuli sillä vitun hyvä. Miks pitää olla näin vitun kaukana tuo bonfire? Se voi olla postihuoneen eessä! On vittu puolet tästä vitun streamista mennyt juoksemiseen. Sanotaan. Pelattu jo läpi tämä peli 10 tuntia. No en nyt tiedä. Niin en mä tiedä. En osaa sanoa. Mä vähän epäilen, että mä oon joku optiolla bossi pelkästään. Tai sitten ei. Who knows? Joink! Jaa, päin. Katso sun mihin? No. Minne? Ei katko, vittu rupee ampumaan ees, saatana. Ei oo song requestit päällä.
Ja vittu aina samaa iskuu. Vittu, kun sä oot nyt vittu hidas tekemään tätä iskua, sä opettelee mua vähän nopeampi elämästä apina. Pörtti isku. No mutta mä sen rolli jos... Vittu. Ei, en jaksa. Jos on päädättiskeen. Täällä on mun Broadswordi. Haluan hakata sille kaikkia ihmisiä turpaa. Sehän silläkään tuolla pärjäs, kun se on niin hidas. Pärjän kaikilla sillä kaikille. Kaikki Dark Soulsin pelit käännettäis. Kaikki Dark Soulsit käännet läpi Broadswordilla. Niin. Paitsi se posuus. Niin. Paitsi että kertaakaan elämässä käyttänyt Broadswordia. Ei kun Greatswordia. Joo, vaan käytti Broadswordia. En usko. Ei se ole aloitusaitemana kenellekin. Niin. Aseenvaihto ei varmaan ole ikinä sopiva. En usko, että olet Broadswordia silti käyttänyt. Aja. Se on semmonen surprise motherfucker vaan kulman takkaan. Miksi se olisi Juson? Sä voit vielä laittaa musiikkia niinku omalle sinne koneelle. Sama asia hoitaa, mutta saatpa musiikkia, mikä on susta hyvää. Oletko koskaan miettiä semmoista vaihtoehtoa? Mä haistan nyt vittu niitten kivies kanssa! Nyt on heti näkö haistin hyvin tovi. Oho, aina tuli jo. Tämä aika tuli kyllä. Aja sä tehnyt sitä. No. Väistä johonkin suuntaan, väistä! Mitä täällä tapahtuu, Samina? Mitä ympyrää? Ai. Mrofle. Vedix. Mrofedix. Vittu lähti kun raketti vaan lentämään. Ja silti saa sen kiinni. No mitä luultavamme? No sieltä se on perässä säkki. Niin kuul... Hei! Kiviääs! Nätääs! Hei! What the fuck? No kiitos. Tosi narko olisi tippunut ihan suoraan tuonne alas, niin olisin kuollut. Nooo. Oi mitä vittua, hei! Minä kakkasin on nyrkille. Ai! Oh, yeah.
Pölää nyt helvetti, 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 vittu kukka poikana. Veriksi hirveen kaava. Vielä tässä bossi saa mennä. Ai vittu! Champion. $60,000. On parata patulmaa niin jo. Kerro ne mieleen. Kerro ne mieleen, okei. Parata patulmaa. 6 tonnia.